No niin, päivä 49. Tänään on 2.4.2024. Odotan alta pois simmer retention. 49 päivää. Pätkäpaasto 49 päivää. Blessing of the Energy Centers 49 päivää. Bioenergiset harjoitukset kahvin sijaan 46 päivää. Ei roskaruokaa 49 päivää. Jääkylmiä suihkuja 41 päivää. Mm. Joo. Tosiaan, tänään tuli tieto sitten siitä, että se business-mahdollisuus, mistä mä oon puhunut, niin se kävi toteen. Tosi hieno juttu. Tosi hieno juttu, ja huomenna tosiaan on ensimmäinen päivä, kun aloitan siellä sitten, että odotan mielenkiinnolla, mitä se tuo tullessa. Joo. Ja tänään on taas paljon laittanut tuonne Instagramiin omaa totuuttani. Itse asiassa aika monia muitakin juttuja. Esimerkiksi toi, no Suomessahan tapahtui toi joku kouluampuminen, että se on hyvin surullista, että niin kävi, mutta. Ei niitä uutisia kannata seurata, kun ei siellä ole oikeasti kuin mitään negatiivista ja tuollaista semmoista, mikä saa sut pelkotilaa, ja pelko on se matalin pärähtely ja rakkaus on se suurin. Niin tota, ja sit toikin, että joka päivähän ihmisiä kuolee johonkin. Että nälkään tai sitten jossain sodassa. Se on ikävää, että moni menehtyy ja rauha heidän sielulle ja ketkä menehtyy. Ja toivottavasti löytävät sitten jonkun paremman paikan, mihin reinkarnatoituu kuin tänne, missä on niin paljon pahuutta. Mutta täällä on myös paljon hyvyyttäkin. Esimerkiksi just Elliot Hulsa ja mitä näitä nyt on, kaikki muitakin hyväntekijöitä. Mutta joo. Eiköhän tästä tulee kyllä paljon lyhyempi video, kun en mä tiedä. Ei tää oikein ole mitään muuta enää sanottavaa tähän videoon nyt, että tuli kaikki sanottu. Noniin. Kiitos kun katsoit tätä videoa. Pane peukkoa, jos tykkäsit tästä videosta. Kommentoi mitä ikinä haluaisit kommentoida. Laita kanavatilaukseen, klikkaa tätä kellon kuvaa, niin sä saat muistutuksen tulevista videoista, kun ne tulee. No niin. Kaikkea hyvää. Pysykää vahvana. Jumalan siunasta ja kaikki kunnia kuuluu Jumalalle. Nähdään ensi videon parissa. Siihen asti moro!